Kaikki meni pilalle. Missä sun kaulin on, Saara? Ei mulla ollenkaan kaulin. Saara käyttää tätä pulloa. Koska Mä käytän mä jahkapulloa. saatan pullon tähän. Onneksi et sä käytä sitä pulloa. Miksi sä vatkaat sitä käsissä? Ja onneksi Koska minulla ei ole. Eikä minä kiinni. Aina se tuolla tavalla pääse puusta pitkälle. Jos mennä pilalle, niin nyt ei voi mitään. Se noustaa. Hilkku meni pilalle. Anna nyt kaulin mulle. Jos on mun taikkina, niin Saara, sä käytät pulloa, etkä kaulinta. mä haluan mä teen tästä. No koita tehdä sillä pullolla. Hetken päästä Anna antaa kaulaa. Ihan mukavasti se käy sen kanssa. Hauskaa menoa. Onko tää Aika huonompi päivä kuin tämä. Hymyilepäs Sakari oikein reikusti. Ei irvistetä. No, lopeta jo. Toi on mun paras silmeeni. Se karkottaa kaikki joulutontut ikkunan takaa. Eikä kasvata. Eiku karkottaa. Se joulutonttu täytyy. Niin. Kattokaa Sanna. Porsaita äidin oomme kaikki. Olemme kaikki. Myös Kriisi Reini, Olli Huppa. Olli Huppa. Kuvaa muakin, äiti. Oi, hieno paloja. hyvin litteä jo äiti? Kaikilla on jo huono, mä isken sitä täällä. Ai ei, puolen vuoden työssä sekunnissa pilalla. Anna. Tää on hyvän makusta. Saara saa, ja joulupussin kurkista tintanke. Ei täällä mun nimeä edes. Ketä on? Possu. Eikö mä tulisi possu? Eikö mä soille? Eikö löytetään? Tietenkin. Ympäri, pyörät ne pyörivät ympäri, koko päivän. Ihmiset aina hetkötti ja hetkötti. Ihmiset aina hetkötti, koko päivän. Tuolla oli se töötötti, ja tuolla oli se töötötti, koko päivän. Oliko siinä joku pyyhkiäkin vielä vai? Pyyhkijät pyyhkivät, veu, ja veu. Pyyhkijät pyyhkivät, veu. Nyt mä keksin. Kun tuolla on ollut kirves kädessä, niin ketkä on ollut tuhmuata, niin... Mä soitan taas.
niinku toi on. Mulle. Tai kaikkein paras näistä. Anteeksi, tää on huonoin näistä. Tää. Palla. Etkö näe? Ei ole. Vielä. Tää Olisiko huonoin? Tää on musta huonoin. Tää on mun palli. Minä otan tän. Tää on kun Antti irrottaa aina toisistaan. Joo. Otan tämän kolisteen. Mut tää onkin kaikista suurin pallo. Tää onkin kaikkein hienoin. Apua! Kolisteen. Et sä osaa pistää sitä, se on Antin työtä pistää löydä. Kyllä. Mullakin saa. Niin, mutta et osaa pistää sitä nautilla. Näin Sakari vaan. Ja äiti. Äiti ei tuu kyllä mukaan. Äiti on ei meitä. Auts, tuppa. Tuhmat piikit pistelee meitä. Tuhmat piikit pistelee. Jumpeli. Apua. Ei tolle on se rikotse. Hei, nyt mä keksin. Nämä ainakin kuuluu tänne. Valo. Äiti, voin saada kuvan. Et jättää kuvan, kun pojat tekee tämän kynttiläkellon. Älkää sä tuu tähän nyt, Anna. Anna, sä et saa ottaa näitä. Ottetaan nyt yhdistä. Tuhma tyhjön. Ilkeä enkelikello. Kysytäs jokin malli. Ottaa meille. Ja tuon. No niin, anna mennä äiti kuva. Upea esitys 2 sormella. Miltä se kuuluu joten käytiin näitä? Älä muuta niin vaikeita kysyä. Siitä tulee semmoisia ilmavirtoja. Joko on loppusuoralla. Suurin piirtein tässä menee viimeinen enkeli. Saat kynttilät. Kuvassa ainakin se, kun mä sytytän ne. Ja millä? Äiti, sorsoja, että mä saan mennä tänne. Se on meidän yhteinen. Saara! Saara! Laulaaks Anna? Sakari muuten täytyy tulla. Sakari tänne heti paikalla. Näkään sen Anna. Joulu on rakennettu joulun joulilla. No muusia ripustettu ampikuusen noksella. Kuusen pienet kynttiläiset paraisee
heittelevät kiviä. Se loppui siihen. Keskeltä. Keskeltä. Anna mennä vaan jo. Mikä laulu? Mä unohdin. Keskeltä. Joulupukki, parasta poikki, silmäpukki. Täyppä tänne, emme pelkää. Isä antaa sulle selkään. Äiti huitoo kauimella. Isä ampuu haulikolla. Joulupuu on hajotettu. Jeeparit on ovella. Joulupukki hirtettynä roikkuu kuusen oksilla. Kuusen pienet kynttiläiset kääristävät pukkia. Pukki huutaa tuskissansa, tuokaa haudalle pukkia. Kauhi. Nyt minä soitan tonttujen jouluyön.